Jammorista vaan, se on Slinkon. Takaisin mä lähdettiin parissa. Viime kerralla, kun me rakennettiin tällainen talo, niin me rakennettiin tää heituun toivovan kynttilätalo. Ja tosiaan viime viikolla meillä oli striimi, ja jos sitä et ole nähnyt, niin mä jätän tonne oikealle ylös siihen striimiin linkin. Siinä tosiaan mä esittelin nää 10 ensimmäistä taloa tässä näin katsojan kaupungissa, mitä mä oon ikinä rakentanut. Ja jos te olette nää lisää sellaista, niin kommentoikaa alas siihen liittyen, että haluatte nähdä, että mä käyn sitten taas esittelemään vaikka seuraavat 10 taloa. Ja tosiaan nyt seuraava talo, mikä tullaan rakentamaan, on sellaisen henkilön toivoma kuin Ellu Väli. Ja jos te haluatte, että mä rakennan teidän talon, niin muistakaa jättää kommenttia myös, että millaisen talon te haluatte nähdä rakentavan. Ja jos te saatte paljon tykkäyksiä, niin todennäköisesti tuun rakentamaan teidän talon. Niin kuin tässäkin esimerkiksi on 114 tykkäystä, niin sen takia mä tuun rakentamaan tämän talon tässä kohtaa. Ja tämän talon tosiaan mä aloitin rakentamaan siitä, että mä tuun tekemään tuohon ensin tollasen pohjan. Ja toi pohjaneliö on 10x10 neliö, ja mä tuun tekemään silleen, että mä tuun aina tuomaan sitä ulommas ja niinku silleen eri tavalla, että tuossa noin nyt esimerkiksi mä toin tuohon noin myös 10x10 neliö, niin se ei ole suoraan tuossa toisessa kiinni, vaan se on tolleen yksi ulompana periaatteessa, jolloin me saadaan siihen vähän pyöräyttä tuohon taloon. Ja tosiaan tuossa noin nyt nostetaan noin kaikki, ja mä teen tuosta noin valkoisesta betonista, mä ajattelin, että se voisi olla paras vaihtoehto sitä varten, koska siinä ei ole mitään erikoisempia kuvioita, ja se on sellainen mukava värinen silleen, kun noppa ajattelee, niin se sopii tuohon mun mielestä parhaiten. Ja tosiaan tähän päälle mä tein vielä myös tällaisen pienen neliön, joka jälkeen meillä on kaikki sivut valmiina, ja tuo mun mielestä ainakin näyttää ihan hienolta neliöltä tässä kohtaa, tai tuollaiselta kuutiolta. Ja nyt kun mä saatiin toi kuutio tehtyä, niin seuraava vaihe on se, että me tullaan tekemään ne kaikki numerokohdat siihen. Ensimmäisenä mä laitan tähän eteen 3. Siihen tulee tosiaan ensin tonne vasempaan alanurkkaan 1, sitten tonne oikeaan ylänurkkaan myös 1 ja tuossa keskellä 1. Ja 3. vieressä on tosiaan 6. Ja itse asiassa mä joudun katsomaan myös, että miten nämä nopat oikein on tehty, koska sen mä siis tiesin, että siellä on esimerkiksi 6 ja 1 on aina vastakkain. Siinä on silleen, että tulee yhteensä aina 7, jos ne laskee yhteen. Eli nyt tähän 3. vastapuolelle esimerkiksi tulee 4, mutta sitä mä en ollut varma, että onko sillä jotain väliä, että miten päin ne on tai muuta sellaista. Mut mun mielestä ainakin näiden kaikkien pitäisi olla just niinku norminopassakin. Eli tähän tulee nyt 1 tosiaan sit tähän viimeiseen ikkunaan. Ja toi pitäisi olla mun mielestä nyt silleen, että sit tonne ylös tulee 2, niin sekin on jotenkin tietyin päin. Voitte kertoa mulle, jos oot jotain noppa-eksperttejä, että onks noi kaikki numerot ihan oikealla tavalla vai onks niissä joku väärin. Jos teillä on jotain tietoa siitä, niin kannattaa siihen siihen liittyen kommentoida. Ja tosiaan tässä näin viimeisenä tehdään tätä 2 nytten, ja itse asiassa toi on vähän silleen turha, että toi tulee menevään vielä peittoon tuossa lopussa, koska sen jälkeen kun mä sain ton nyt tehtyä, niin mä tuun seuraavaksi laittaa meille ikkunat, ja siis tätä ikkunalasseja. Mä ajattelin, että musta on varmaan se ikkunalasi, mitä käytetään, koska yleensä valkoisessa nopassa on mustat ne kaikki kuopat, tai ne, missä sitten ne numerotkin on. Ja tosiaan tuossa laitettiin toi 6 ikkuna, että sen jälkeen tänne 4 laitetaan vielä ikkunoita. Siinä meillä on toi 1, on ainut tuollainen isompi ikkuna, ja siihen tulee sitten seuraava ikkuna. Ja se menee myös tuolla samalla tyylillä. Täällä kun mä sain toi tehtyä, niin tässä vaiheessa mä vielä laitoin itselleni tuolle ylös myös ikkunoita. Mut sitten mä tuun myöhemmin tosiaan lisäämään tuohon ehkä vähän kattoa, niin sit siinä ei oo enää mitään. Ja ovi tulee tuohon noin 3 kohdalle, koska se on alin kohta mitä on. Ja tässä kohtaa tää nyt näyttää tällaiselta. Ja tosiaan nyt kun me saadaan tää tästä näin tehtyä, niin mä ajattelin, että tää on ehkä vähän tylsä näköinen, että te voitte kertoa mitä itse ootte mieltä. Mutta nyt mä alan muokkaamaan tätä silleen, että mä teen tästä vähän paremmin talon näköisen. Ja mä ajattelin, että tulevaisuudessakin tekee sillä tavalla, että mä tuun tekemään aina ensin sen, mitä te olette toivonut, ja sen jälkeen mä alan pikkuhiljaa muokkaamaan siitä vähän paremmin talon näköistä. Mä en ole varma, onnistuinko mä tässä itsessään nopassa kauhean hyvin, mutta mä pyrin siihen, että mä tuun jatkossa tekemään paljon parempia töitä näistä sillä tavalla, että niistä tulee enemmän talomaisia. Ja tosiaan tää, mitä mä tähän nyt oon tekemässä, niin tästä on tulossa parveke. Ja kertokaa tosiaan myös siitä, että mitä olette mieltä siitä, että mä tuun tekemään niistä enemmän sellaisia talomaisia. Voitte sanoa esimerkiksi tästä, tykkäsittekö te enemmän, että se oli tollainen pelkkä noppa, vai tykkäättekö te siitä, kun nyt tähän on tulossa seuraavaksi kattoa, niin kumpi teidän mielestä on parempi. Ja niinkuhan mä sitten lisäsin tonne parvekkeelle myös tollasen pienen lasin tosta, onks toi nyt sitten magenta väristä. Ja mä päätin, että mä teen vähän erilaisen talon, ja mä sen takia käytän tähän näin nyt magentaa niinku kattona. Tähän olisi voinut käyttää periaatteessa melkein mitä vaan, mä ajattelin, mä kokeilin tehdä jotain erilaista.
Ja pakko sanoa, että nyt kun mä sain tehtyä tämän katon, kun mä saan tehtyä sen, niin se ei ehkä ollut ihan mikään paras vaihtoehto, mutta te tuutte kohta näkemään ja kertomaan, että mitä siitä olette mieltä. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä tein tässä näin kaksi erilaista kattoa, tai siis kaksi eri kattoa niin kuin tähän näin vierekkäin, ettei se ole ihan tylsä sellainen yksi kokonainen katto, mutta mun mielestä sekin meni vähän ehkä silleen huonosti, kun miettii, että tässäkin esimerkiksi jos katto, niin toi oikeanpuolinen katto on vähän yläpuolella tuolta alhaalta, kun sitten taas toi toinen on vähän alempana, että ne ei ole edes oikealla korkeuksilla, samalla korkeuksilla ne harjat, mutta me tullaan korjaamaan se kyllä vähän myöhemmin vielä. Ja tässä näin nyt tosiaan mä laitan tuohon noin nyt katon eroa, eli siinä näkyy, että siinä on kaksi kattoa periaatteessa vierekkäin tai päällekkäin, ja sen jälkeen kun mä saan tuossa noin laitettu noin kaikki reunat valmiiksi, niin käydään tuolta sisät vielä kattomassa, kun me täytetään sitten tuosta noin noin seinät. Eli tässä kohtaa me joudutaan vähän korottaa noita seiniä eri tavalla, miten toi noppa alun perin oli, mutta mun mielestä toi sopii siihen sitä varten, koska muuten toi katto näyttäisi jotenkin tosi oudolta, jos sinne olisi noita seiniä paikoillaan. Siellä kun saan noin seinät tuossa noin laitettu ja muut tollaiset, niin mä aloin tekemään pieniä kaikki hienosäätöjä. Esimerkiksi just toi katto, mikä tuossa oikealla nyt on vähän korkeammalla, niin mä päätin, että mun pitää laskea sitä. Ja tuossa noin mä lasken sitä sillä tavalla, että mä aluksi laitan sitä alemmas ja sen jälkeen mä aloin selvittää, että millä tavalla mä oikein saan yhdistetty sen yhä tuohon toiseen kattoon. Ja mun mielestä mä onnistuisin ihan yllättävän hyvin siinä hommassa. Pieni sade tuohon tuli väliin, mutta se nyt ei mitään oikeastaan haitannut. Ja tässä nyt näkyy periaatteessa tämä koko lopputulos, niin tämäkin oli itse asiassa tämä etumainen harja, se oli eri korkeuksilla, mutta senkin mä sain muutettua tuossa noin pienillä tuollaisilla hienosäädöillä, ja tältä puolelta tosiaan nyt noin molemmat harjat on samankorkoiset, jonka jälkeen se on ehkä paremman näköinen. Nyt voitte kertoa mulle, kummasta tykkäsit enemmän, tuosta nopasta vai sitten siitä, kun siinä on toi katto paikallaan. Ja viimeisimpänä mä tuun nyt laittamaan tonne noin parvekkeelle tosiaan oven, sen jälkeen me tarvitaan joku, että päästään tänne näin pääovelle periaatteessa. Mä teen tänne tällaiset portaat tästä samasta purppurista vai mikäli aines onkin. Ja sen jälkeen mä teen siihen tollasen pienen terassin tai tollasen, mihin pääsee sitten kävelemään. Ja tosta noin mä katsoin, että ehkä mä teen sit yhden vielä leveämmän sitä varten, että mä saan laitettu siihen sitten aitaa, jotta siitä tulee vähän paremman näköinen. Tohon laitetaan aita ja sitten viimeinen asia, mitä mä tuun tekemään tähän tontille, on sitten itse se aita tähän ympärille. Ja mä käytin tähän Dark Oakiin, koska mä käytin muutenkin vähän Dark Oakiin joka paikkaan, niin mä ajattelin, että se voisi olla aika hyvä juttu tähän näin. Tosiaan siis Dark Oak ovia käytin, ja tuonne sisälle mä tuun kai käyttää myös hiukan Dark Oakiin sitten myöhemmin. Ja tosta nyt tosiaan nyt saadaan toi aita kuntoon, joka jälkeen tää koko talo tässä kohtaa on valmiina. Voitte kertoa, mitä olette mieltä siitä. Nyt voidaan mennä pidemmittä pojat katsomaan, että minkä näköinen me tästä rakennuksesta oikein saatiin. Ja nyt mä kävelen tästä tähän näin pihalle, niin huomataan, että tähän ei sen enempää mitään erikoisia muutoksia ole tehty, muuta kuin tähän on tullut tällainen vaaleharmaa tie. Sen jälkeen mä oon itseasiassa muuttanut hiukan tätä, mulla on tosana esimerkiksi porraspalanen, jotta mä tein tosta vähän pienemmän ja tuollaisen näppärämmän. Ja tässä pihalla mä en laittanut mitään sen erikoisempaa sitten tähän näin, koska mä en vaan keksinyt tähän oikein mitään sen erikoisempaa. Mutta sitten kun me mennään tänne talon sisälle, niin huomataan, että täällähän on vaikka ja mitä. Täältä löytyy meillä ensin tällainen oma tekemä tällainen kirjahylly tai muunlainen tällainen systeemi. Löytyy muutamia kukkaruukkuja siitä niin. Ja selkeä meiltä löytyy keittiö. Mä tykkään tästä moderni tyylistä, että mä yritin tehdä tästä koko nopasta muutenkin vähän modernin näköisen. Tosiaan meiltä löytyy tällainen hieno liesi. Sitten tuossa on tällainen liesi tuulet, niin tää on tällainen uudenlainen hieno, että se imee tosta noin se kaikki höyryt ja muut sellaiset tonne noin. Ja sama juttu tässä meillä on liesi tuulet, mikä tekee täsmälleen saman. Löytyy tästä näin vesihanaa, työpistettä, kaktusta. Ja sen jälkeen, kun me ollaan tää keittiö käyty läpi, niin sen jälkeen meiltä löytyy myös täältä näin ruokailutila. Tästäkin mä yritin tehdä tällaisen hienonäköisen pöydän, missä voi sitten syödä. Ja tämän jälkeen me mennään katsomaan täällä näin. Meiltä löytyy tällainen oma huone. Täällä huoneessa on tällainen kaappi. Ja sen jälkeen meiltä löytyy sänky. Ja tästä löytyy tällainen työpöytä, missä voi olla. Eli tää on vähän niinku sitten sen oma huone sitten. Jos ei halua täällä näin muualla hengailla. Ja tosiaan yläkerrasta meiltä ei sen enempää oikein löydy mitään erikoisempaa, koska tää koko yläkerta on vähän tälleen hienoksi tehty. Voitte kertoa, mitä olette mieltä, onko tää teidän mielestä hieno. Tuossa löytyy taas tällainen oma tekemä kirjahylly, ja sen jälkeen täällä löytyy yksi tällainen sohva, missä voi istuskella. Ja täältä pystyy kattelemaan sit alas. Tässä on näitä lampuja, mitä voi myös katsoa. Ja tuolla on itse asiassa pieni hylly myös tuolla ylhäällä. Ja sitten niin täältä näin meiltä löytyy tää parveke. Mä laitan tähän näin tällaisen nojalu- tai makoilutuoli, mikä ihme onkin auringonottotuoli, mikä mun mielestä sopii tähän aika hyvin. Ja siinä ei vielä aivan ollut kaikki, vaikka tässä olikin melkein kaikki niinku nähtävillä olevat jutut, mutta koska meillä on täällä aika paljon tätä tällaista magenta väriä, mä ajattelin just, että tää huonehan on aika paljon sellainen, että täällä sitten ei taas oo sitä väriä itsessä. Mä ajattelin, että meillä pitää olla joku huone, missä ei ole niin paljon sitä väriä. Ja tää huone itse asiassa on sit sellainen, mistä pääsee täältä näin. Täällä on tällainen salainen nappi, mitä voi painaa. Tuossa kun painaa nappulaa,
niin meillä aukeaa tänne näin salahuone, josta me päästään tällaiseen hienoon paikkaan. Jos nyt vahingossa se väri on sellainen, että niin sitä kaipaa hirveästi, niin meiltä löytyy salahuone, missä sitten löytyy paljon tätä väriä. Meillä löytyy tässä näin muutamat tällaiset arkut, mitä pystyy käyttämään. Tosiaan noin shulkerbokseja, jos joku ei tiedä, mitä noi on. Selkeämmät löytyy tuollaisia mukaan ikkunoita. Löytyy mattoa, löytyy tässä näin tässä sohva ja telkkari, koska se on pakko olla joka paikassa. Sieltä löytyy sitten oikea sänky ja sen jälkeen löytyy myös snappi, mistä pääsee sitten takaisin ylös. Ja se oli periaatteessa tämä koko kämppä tässä kohtaa. Jos teillä jotain kysymyksiä, jotain hauskaa tänne, niin heitetään vielä, että tämä oli Ellu Välin 31. jakso. Ja se oli periaatteessa koko tämä kämppä. Mä jätän tuonne oikein ylös taas kyselyyn siitä, että mitä mieltä ootte tästä kämpästä. Ja jos haluatte nähdä lisää tämän tyyppisiä videoita, niin tuosta vasemmalta löytyy muutama Katsojan kaupunkin video, mitä kannattaa käydä katsomassa, jos kiinnostaa. Eikä mulla muuta tällä kertaa. Me tullaan näkemään seuraavissa videoissa joka puolella kaikkialla. Ja siihen asti se on. Moi. God.